Pimpelipompeli, tyynetään taas. Oikeastaan tää oli pikkusen liioiteltu tää naurunrymähdys tossa, minkä mä päästin äsken, kun mulla on pikkusen niinku surupuserros, kun tää show on nyt tällään muottanut muotoonsa, niin kun mulla ei oikein selvää niinku työn kuvaa, niinku sanotaan. Mä en ole varma siis olekaan. Loiri ei ole soittanut mulle ollenkaan, mä ihmettelen. Ja mulla on puhelin vasta ollut koko ajan päällä. Että kyllä sinne viestin olisi voinut jättää, että mä tulin vaan tänne aamulla, kun aloittiin nauhoittaa, niin mä tulin kuin tauti tänne, tauti töölle, jos tuommoista vanhaa termiä saa käyttää. Ja oikeastaan mä oon täällä siis niinku herra Pasasen lähettävänä, sillä niinku, älkää nyt sanonko Loirille, mutta niinku semmoisen pikku vakoilijana. Niinku. En mä mitään vakoilla osaa, kun iso tyttö, niin näkyy, vaikka kuinka koittais piilottautua. Joo, joo. Herra Pasanen on kyllä musta, hän on musta niin kauhean ihana, että Loiri on pikkusen semmonen niinku jäykkä jöpikkä. Pasanenhan on siis, hänen kanssaan ei Loirin kanssa mitään ole sillä ollutkaan, mutta kattokaa, kun hän sanoi, että meitä kattoo vähän tyynne sinne, että miten menee. Sitten onhan hän kuitenkin tuotantopäällikkö vielä. Kattokaa, kuin ihana. Zooma, onko sun poika zoomi siihen kamerassa? Ja katso, noin. Tämmöisen Pasanen osti mulle, se on Timani. Aito. Se on niin suloinen. Me lähdetään tänään yöjunalla hampuripörssiin sen kanssa, silloin joku palaverin kanssa. Täytyy pikkusen olla tarkkana kuitenkin. Se on siinä iäs kanssa. No niin, mä koitan tässä. Mä luulen kyllä, että jos hyvin on, niin mulla on oikein hyvätkin hommat tässä. Ja tämmönen spiikkauspuoli tulee olemaan tässä ohjelmassa. Mutta jollei siis olla selvää niin kuin sellaista hommaa löytymään, niin pannaan taas joku pieni kansanäänestys vaan päälle. Joo, pimpelipompeli. Niin. Siinä oli pikku jekku nyt, niin kuin huomasitte. Pasanen, tavallaan herra Pasanen, kun hän osti tämän sormuksen mulle, niin hän kyllä velvoitti mun tekemään semmoisen pikkusen tempun. Se oli, mä vetäisin sitä sketsinipusta, mikä tuolla oli tuolla toimistossa. Mä vetäisin sitä sketsinipusta yhden pois ja tungin herra Pasanen kirjoittaman sadun. Minusta se oli ihana, paitsi se, että siinä oli taas tämä Hanneli oli laitettu rinsensä. Mä en ymmärrä. Oli semmoinen naisia lähempänäkin. Joo, ei täällä mitään uutisia oikein ole. Sampa Kardevaali tulee taas. Siinä on mulla hommia venssä. Ei, tää on tylsä. Tää on tylsä. Mä luulen, että mä seuraavassa seossa laulan joku pikku laulu. Pankaa joku äänestys, että kuka on niinku... Kuinka paljon mun pitäisi olla kuvassa, kuinka paljon ei. Hei. Ei ole vieläkään mitään selvinnyt oikein. Ei ole tullut Loiri sanomaan mulle minkäännäköistä semmoista niinku oikein asemaa tässä hommassa. Mutta mä luulen, että mä oon niinku jonkinlainen tää ohjelman emäntä, vaikka suoraan sanon, niin kyllä musta tuo Hanneli Lauri on niinku enempi semmoista emäntätyyppiä. Pikku semmoinen luiseva. Mutta kattokaa nyt. Mä en mene. Mut kattokaa. Kun mä yllätin, näkyykö se, laske tiltaaksaan vähän, hei poika. Niin, huomaatteko, kun tässä mun pikku mustasta on niinku purastu. Siis mä tarkoitan, että mekko on nyt hyvänä aikaa, että ne on purastu niinku palaa pois. Ja Hanneli pyöri tuohon mun pukuhuoneessa. Mä en tiedä, että oisko hän niin kateellut. Mä en sitä kans ihmettele, kun hän aina niitä rinsessä rooleja saa. Tuntuu siltä, että ei oikein... Siis niinku siinä on Salminenkin, tää herra Salminenkin, joka on pikkusen semmonen runsaanpuolinen ja vaan Loirikin. Niin ei se, miten se erottuu sieltä se Hanneli? Mutta en mä tiedä, en mä mene väittämään, että hän tästä puri, mutta selvä pala. Semmonen palkeinkieli siitä on pikkumustasta pois. No, mun täytyy kyllä lähteä ehtimään sitä Loiria. Hei. No nyt selvis, kuulkaa, hei. Loiri, mä kysyin Loirilta, herra Loirilta, että mitä mä teen nyt sitten tässä seossa, niin hän sanoi, että lue vaikka uutisia. No eihän mä mikään Leena Rusekko, vaikka tota ronskei tyttöä me kumpikin ollaan, että on meitä joku sekoittanut joskus, mutta mä nyt luen sitten tästä näin. Tässä on tää lehti, taloyhtiö, tässä on näin, taloyhtiö ei saa korvausta tontialle louhistusta lolasta. Korkea oikeus on tehnyt ennakkopäätöksen, jonka vaikuttaa maa-alaisessa rakentamiseen Helsingin ja koko maassa. Tuomio koskee... Lola on kaivettu... Luola! Mä ajattelin, että Lola on siellä ahdingossa. Kyllä mä oon kanssa. Ei ole oiko luku. Kyllä. Ei tää nyt tee uutta. Mitäs täällä muuta on sitten? Psykologit pohtivat rakennemuutoksen uhreja. Eikö se ole enempi niin kuin arkkitehtien hommaa? No, että täällä on sitten mainoksia. En mä oikein tiedä, mikä tuossa... Tuossa ei ole mitään tolkkuu.
Turun jokirannan vanhasta vessasta galleria. Allergia. Turkulaiset kuvataiteilijayhdistyksen. Ei tossa on mitään tolkkuu. Grenoblen kiihdytin vain, on vain keskikokoon. Kuka se Grenoble on? Ai hän on vaan keskikokoinen kiihdytin. Nämä on härskejä uutisia. Täällä on taiteesta, täällä on kampauksia. Turkki mun pitäisi saada. Tyttö palella. Eiköhän joku herra se hoida. Vaikka Pasanen. No mä nyt lueskelen näitä, jos tulee jotain oikein mielenkiintoista, niin käännetään kamera sit minua päin vaan. Pimpeli pompeli. Pimpeli pompeli, hei. Voi kauheakko kurja, voiko te kuvitella, että herra Loiro ei vieläkään tullut sanomaan mulle mitään, että mikä mun osa tässä showssa on siis. Mä istun tässä nyt vaan ne uutisia lukemassa, vaikka ei silti mä näin ton Rusekin Leena ja hän tykkäs mun tavasta lukea uutisia ja sanoi, että pikkusen sama aksentti kuin hälläkin. Katso, onks toi kuolla kupsahtaa. Olis mikään nuori ollut enää. Mä nyt istun tässä vaan kun tauti, en mä minkään lähde, ennen kuin tulee siis paperilla potkut sitten, joka olisi musta tyhmää kyllä Loirolta. Voi kauppi, tietysti mikä mun se iski nyt, huono omatuntovalla. Kun mä taas jouduin livauttamaan siis se herra Pasasen käsikirjoitukset sinne herra Loirun käsikirjoitusten joukkoon. Se varmaan huomaa, kuulkaa kohta se, ja sitten mä saan potkut persuksi. No en mä usko, kyllä mä luulen, että mua sen verran tarvitaan, että mä siis... Mä tunnen itteni oikein semmoiseksi agentiksi kohta. Oikein varsinaiseksi... Mikä tää oli? Matohari? Kyllä. Mulla olisi pikkuinen semmoinen, ne on hei, mulla olisi semmoinen pieni vakoilutehtävä teille. Ikävä kyllä sanottava tämmöinen juttu, että pitäisi Pasasta tarkkailla, kun hän käy niitä omia typeriä satuja kyllä laittamassa. Kyllä mä voin tarkkailla. Niin, jos katsoisit vähän sitä, kun hän niitä omia satuja laittaa sinne mun tekstien joukkoon. Mä en tykkää ollenkaan semmoisesta. Mun ei sovi tähän ohjelmaan. Niin, hei, hei. Mä olisin kiitollinen. Hei, hei. Voi kauhean. Tiedättekö, että meidän tytöstä just äsken leivottiin? Kaksosagentti. Kaksos. Mähän on neitsyt. Horoskooppimerkintä. Mikäköhän se on toi Loiro horoskooppimerkintä? Pässi varmaan. Vitsi, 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 vitsi. Pasanen on ainakin pussi, pukki. Oinas, herra jestäs. Sen tää onko mun tulos vaihde vuodet, kun on niin levottomat jutut. Visilä, pissi. Visilä te jää. Kauhean. Kaikki menee kaksi mieliseksi. Joo, uutisia. Mä tässä vaan sitten lueskelen. Mitäs täällä on? Hovioikeus kumous Salmenkylä. Mitäs sillä lailla tuuppii? Ulkoministeri Hertti Leidi. Ulkoministeri Schulz poikkeaa jälleen Suomessa. Mitä Yhdysvaltain ulkoministeri Kurt Schulz poikkeaa perinteisen tapas Helsingin matkalla Moskova myöhemmin tässä, kun... No se on visusti pidettävä puhelinvastaja taas päällä. Jori soittaa mulle aina, kun mä oon pikkusen koittanut järjestää sillä lailla yhteistä aikaa. Hän on liian niin nuori poika. Mitäs tää sit on muuta? Mä missiä haastatellaan. Ihan sepö tyttöhän se on. Niin mullahan oli se, että mullehan kans soitti just agentti ja sanoi, että eikö sä lähtis missikisoihin, että hän hoitaa. Ja sit se provisio kuulosti pikkusen semmoselta niinku korkealta, minkä hän olisi ottanut, jos me oltais pärjätty siellä. Niin mä otin hänen taustatietonsa selvä, niin paska marja, se on varastetun tavaran kauppias, mikä agentti. Siinä olisi taas tyttö mennyt halpaa. Aha, Farah Dibah puhuu vihdoinkin. No se on kiva vanhalle naiselle, että se on kauhea olla mykkänä noin kauan. Mitäs täällä on vielä? Intialainen se sukellusveneen, se on kiva. Saavat hekin ajella sitten. Puukot pussiin. Poliisi pyysi, se on kauhea paikka, lyö puukko. Ai kauhea! Ja se on pantu pois. Mitäs täällä on vielä? Mustia autoja määrittää. Tää on musta niin jotenkin puuduttavaa tää uutista, kun ei täällä ole mitään. Pimpeli pompeli. Voi kauhea, kattokaa, mä kattelin tässä, kun tuossa Eiffelin tornin kuva. Mulla on niin kauhea kaikokaupu, mä oon ollut siellä kaukoka. Hei, Tyyne. Salminen. Tyyne, muistaisitte näitä, kun pikutyttönä teitte näitä naruleikkejä? No en mä... Tästä tulee Eiffelin kuva, tästä. Kauhea, kun hän on emekkä. Oikein patukka mieheksi, että no. Koomikko on juuri. Ja sit kun tehdään... Munaskuitas mieheksi. Tästä jatkoo, ja vedetään tosta, noin. Sit pannaan sormet tonne, noin. Ja sit...
Sit vedetään ja vedetään. Näin! Mikä sit tuli? Voi herra Jeesus, onko se kalaverkko? Hetekka! Mä tietysti mitä sit tulee, kun hetekas vetää. Ei. Pikku lapsi! Onks tei muuten se mun uusi puhelinnumero? On. No miksi puhelin ei soi? Sitä mietin illoin. Ei vaiskaan. Niin. Sano Marital terveisiä. Mitä Marital puhuu? Meillä on Simon kanssa tommoset pikkuset. Lairo on niin ylpeä, mutta Simo on semmonen. Hän koittaa jallittaa mua aina. Hei taas kauhean. Kattokaa, mä ostin ihanan vappukoulutus, kun vappukin on pari viikon päästä. Mä otan sen pois, kun tää on, mä treenaan sen, miten mä pääsen siitä eroon, kun mulla on kuulkaa treffit kahden herran kanssa vappuna. Siis mä oon kahden herralle vappuheilona. Siinä tyttö saa taas lenkillä juosta, kuulkaa, että kunto kestää. Tää oli ihana laulu toi Petsamäen mutsu. Tollain keskinkertaisestikin laulettuna, mutta yksi mikä minua on aina sapettanut on se, kun noissa tanssisalongissa käy aika paljon, niin just tämä, että kun ei osata rumpaa tanssia. Se, kyllä sitä niin kuin mennään niin kuin valssia tai tangoa ja tuommoista, mutta rumpa. Mä näytän nyt nopeasti vaan teille, kun mä oon itse kouluttanut itteeni joskus aika paljon tanssia. Herran Jumala, onks mut taas tissit kasva? Sitten joku suurempi, on ne kasvanut. Se on, siis rumpa mennään, se on eteen, sivulle yhteen taakse, sivulle yhteen, eteen, sivulle. Suudelmäkantaista. Se on ihan semmoista hormonin ruskista. Se on ihan semmoista tota, niinku neliötä, että eteen, sivulle, yhteen. Ja tästä saa helposti cha-cha-cha sit vielä eteen, sivulle, yhteen. Niin sehän on ihan samat askeleet periaatteessa cha-cha-chassa ja ruumisuhteen. Cha-cha-cha tulee vaan näin, eteen, sivulle, yhteen, taakse, sivulle, yhteen, cha-cha. Eteen, sivulle, yhteen, sivulle, cha-cha. Taakse, sivulle, yhteen, eteen, cha-cha-cha. Ihan taas kun vappu tulee. Herra on perperit ja tekonenät ja tytöillä on kirkkaat värit vaatteissa. No hei, pimpeli pompeli. On ne kasvanut. Mä monitorit tuosta katson, niin on ne. No, ehkä joku tykkääkin. Kumipitoomi kului puolta vähemmän kuin tavallinen. Ai se on hyvä kumi. Täytyy sanoa. Neljäs pidätyskioski, poliisi ampui varoituslaukauksiin. Täytyy niitäkin harjoitella tietysti. Osa samaa osakkaista ei ehdi osakeen jalkoon. Ottais taksi. Valmet pääsee pörssiin. Ajauks niillä porttikieltä. Se on kiva ravintola. No tietysti teppäily siinä ovella. Se on kava portsa. Ai, mikäs tässä on? Työryhmä terästäisi Pohakan ministeri, että siellä on vissiin sitten urakoitsija jättänyt raudutusvaiheessa. Vetänyt niinku välistä oharit. Semmosta se on. Sursua Salmanilla potilaita nyt 57. Ai hitto, sehän on. Eikö se ole Sursua uusi ennätys? Mä muistan, että se olisi 36 ollut. Puolueen johtajalle löytyy aina töitä. No se on kauhean kivaa. Eduskunnan työsuojelutoimikunta vaatii yöistunnot lopetettava. No en mä nyt ainakaan kokonaan voi lopettaa yöistuntoa. Mun menisi tienesti niin mielettömän pieni. Kauhean taas tonne pikkusen härski. Mä oon semmonen liikkuvainen tyttö, niin mä oon, mitäs täällä on, ihanaa, että on kevät, laulut, niin tuota. Mulla on, että ei täällä oikein sit oo mitään muuta. Mun täytyis kuitua rusekki aina sää niinku niin ytiasiat. Mä joudun aina lukee kaikkea tämmöstä tyhmääkin, tiedätkö, että joo, mitäs täällä tulee telkkarista. Vesku, se on hyvä. Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Ja tervetuloa seuraamaan tätä minun showtani. Tämä onkin jo viimeinen kevään show ja syksyllä aiomme taas jatkaa. Pimpeli pompeli, vai sinun show? Tervetuloa tämä minun showni vaan. Tai eihän mä oon niinku kuuluttaja tavallaan, mutta pikkuhiljaa on niinku ryöstäytymässä tavallaan niinku tänne päin. No, sä oot vissiin se Loiron tyttö, eikö niin? Joo. Jannika, kun se oli nimi? Jenni. Joo, no. Mitä sä tykkäät? Minkälainen toi sun isänsä on? Puhutaan tässä nyt vähän, kun koko Suomi kuuntelee. Onko se kiva mies? Se on vähän nirppanokka. Nirppanokka? Niin minustakin. Onko se semmonen tärkeileeksi vähän niinku kotonakin? Joo. No täällä se on kans, se on vähän Salmista ja minua. Ja sitten, no Hanneli, mikä tää on, niin hän nyt tuntuu olevan niin hyvissä väleissä sen kanssa. Mutta jotenkin Salmisen ja minun kanssa se on pikkusen semmonen ollut joskus. Mites se on muuten tuolla luonteeltaan?
No se aina sanoo mulle kotona, että mun pitää mennä 8 nukkumaan. 8 nukkumaan? Se on kauhean aikainen aika, tytö. No pikkusena sitä kyllä itse asiassa täytyykin nukahtaa sillä aikaisin. Jaksaa sitten vanhempana valvoa. No niin, joo. No, oliko sinusta kivaa heittää tuonne kameralle tuommoiset jutut tuosta noin? Oli. Se voi olla, että isä vähän suuttuu. Antaisiko se sulle satikutia? Antaa. Kyllä me kestetään. No, mene sinä vaikka kahvilan puolelle, minä jatkan vähän yleisön kanssa. Oikeesti isi on todella kiva. Ai, alatko sä vetää takas vai? Tyttö. Meni ramppiin tossa. Tietenkin ajattelin, että isi kuulee. No ei vaikka, ei mulla sitä loiroa vastaan muuten mitään, mutta kattokaa. Tää on hävytöntä. Joten mä sentään vakituinen esiintyjä olen. Kattokaa, missä kunnossa mun sukat on. Pasanen sentään kuitenkin niinku... Piti mut sukissa edes. Toi joskus ihan, mä muistan, että hän oli itse jossain kaukana hotellista asti, niin soitti keskellä yötä ja lähti tuomaan. Mulle ei itse sanoa, että täytyy sun tyyli saada, ehdit sukat. Ite vaati, että saa vetää mun jalka. Tää on kauhean tämmönen silmä juoksi. Ei oo kiva. Noniin, pimpelipompeli, tervetuloa katsomaan taas tätä minun showtani. Tai, siis minähän on tässä hyvin voimakkaasti mukana ja tykkään niin, että pikkuhiljaa, että se painotus on alkanut tulla tänne meikäläiseen päin. Rimanen on taas kasvanut. No, joka tapauksessa tämähän on kevään viimeinen esitys, mutta syksyllä me jatkamme vissiin sitten, jos Loiron kanssa päästään sopimukseen. Hei, pimpelipompeli. Pimpelipompeli, Tyynä täällä taas, hei hei kaikki herrat ja leidit. No niin, on niin hauskaa avata taas tää syksyllä ensimmäinen show. Tää sanoi tää Vesku Luiru, niin sanoi mulle, että me sä Tyynä avaamaan se show. Mä oon niin tyytyväinen, mä oon nyt sitten niinku tän shown avaaja. Joo, mulla on ollut ihana kesä, mun siellä on tehty niin kauhean ihania kaikkia tarjouksia, semmosia niinku työtarjouksia ihan. Ja mä... Sit mun täytyy sanoa tunnustaa yksi, mutta älkää herrat huolestuko, se on ohi jo. Mulla oli nimittäin tuonne pitempiaikainen suhte. Se loppui nyt tässä pari viikkoa sitten. Mä tutustuin semmoiseen oikein raisuun urheilijapoikaan. Että on ollut semmoinen vauhdikas kesä mennyt oikein sillä juokseneltu. Kuka edellä ja kuka takana. Välillä mä oon jo sukarku ja hän välillä mua. Mä oon kans semmoinen aika kovakuntoinen tyttö. Joo. Mä pidän tämmöstä huntua tässä nyt, kun mä näin yhdessä aikakauslehdessä semmoisen niin itämaisen naisen kuva, ja hän käytti just tämmöstä huntua, ja mä huomasin, että silmät korostuu niin ihan toisella tavalla. Niin mä ajattelin, että kun on semmoinen tunne, että Helsinki herrat etenkin, niin joskus kiinnittää pikkusen liikaa ehkä mun se muihin ulokkeisiin, niin nyt mä haluan näyttää, kun mulla on nimittäin hyvänäköiset silmät. Mitä tykkäät, että sopiks mun selle tämmönen huntu? Tervetyyne. Hei hei! Voi kauhean, nyt se paljastui. No mitäs tässä peittelemään? Näin on käynyt. Kävi miten kävi. Mulla on tullut tämmönen karvotus tänne näin. Tää on väärästä. Mulla oli kuulkaa, koko selkä jo oli ihan karvassa. Ja yhtenä yönä mä eräin semmosen kauhean sen kutilaan. Mä ajattelin, mikä mun se oikein on tullut. Ei mun täitä vaan vissi on tullut. Niin, se kaverit, just tää urheilijapoika, niin hän sanoi, että sulla on selkätyyne ihan kauhean. Se on semmoset 1,5 metriä villaa. Kaikkia. Se oli hirveetä. Ruohonleikkuri me jouduttiin ajelemaan se pois. Siinä kävi sillä, että kun mun oli oma pilleripurkki, niin ja hänellä oli oma pilleripurkki ja siellä asuttiin yksissä vähän aikaa, niin ne sekoittu, ne vaihto puolta ja mitä hänellä sitten on tapahtunut, kun pitäisi edustustehtäviin lähteä kohta ja kun hän on vetänyt ihan väärää pilleriä. Juu, mutta hän sanoi, että 3 viikossa se häipyy, ettei enää verikokeeseen eikä näy missään muissakaan ja että kyllä karvotukset häipyy täysin. Mutta se oli hirveä, kun selkää alkoi tulla. Tää on, enkä mä sitten tiedä, loppujen lopuksi, niin onks tää nyt niin? Tää nyt menee väliin tällainen, se on musta tämmönen. Kuulitteko? Se menee niinku ihan, se on ollut mulla kauhea. Nyt se on just, mä tunnen sen, että se on niinku, tää on hirveä juttu. Mutta joo, mut nyt se on taas ihan normaali, että ei tässä mitään hätää. Joo, että tämmönen, mutta mulla on ollut ihana kesä. Kesä kyllä kieltämättä, että ja nyt kun tietää, että 3 viikon kuluttua tää kuitenkin niinku helpottaa, niin ei tässä nyt kyllä. Itse tähän on niinku jotenkin tottunut jo. Tavallaan sitä voi alkaa vaikka kaipaamaan. Ja voin sanoa, että vaikka täältä naamavärkistä nyt onkin pikkusen niinku eri näköä, niin muuten on kyllä kaikki tallella. Pimpeli pompeli. Ei
leikkaamassa. Tässä on nyt 4 tuntia väsätty ja mitään ei näy. Ei ole tulos kovin 2. Joo, kun että sä kirurgia tarvitsis kyllä taas. Ai kamas. Usko. Teet sä nuo jalat me kyllä jätetään. No varmaan jätet. No niin, herätetään sinne. Tässä alkaa olla pikkuhiljaa valmista. Neiti. Niin valmista pitää nyt voi olla. No, eikö niin. Pimpeli? Olinko mä pikku tarvut tässä? No ei se mitään, oi, kiitos, riittää. No nyt on hyvän näköinen. Joo, kiitos. Oi kauhe, mä menin ihan pölmähtiin niin. Oikein. Nyt on kaikki kunnossa. No mä lähdin spiikkaamaan. Entäs tää maksupuoli? Pankaa loiron piikkiin, kun se maksaa varmasti. Hei, kuule, tää maksaa tiiäks aika paljon, että maksaako se loiri? Maksaa. Täytyyhän tässä ohjelmassa yksi nättikin olla. Rumatsia soittaa takana sulta. Hei. No niin, kauhe. Mä oon ihan pölmästynyt vielä. Mä torkahdin tuohon noin tytön toivas vähän mua. Pimpelipompeli, loiroso alkaa. Hei. Pimpelipompeli, semmoista kaikkea. Se on taas vissiin syksy tullut, kun paikat kastuu. Voi kauhe, kattokaa. Tää on ihan, kattokaa miten mun lähtee nää kynnet kaikki rakoilla. Tällä irti. Ei se ole kauhea. Onkohan musta joku tauti iskenut, ormas käsi tai tommonen? Kauhea, kattokaa, oi, blitz, blätz, vaan. Hyi, työ. Ei vaiskaan. Nää on ihan tämmöset irtokynnet, mun oli pakko laittaa, kun mun oli niin hermostunut partneri viime yönä, se pureskeli kaikki mun kynteni. No niin, show jatkuu, hei. Pimpeli-pompeli. Mä oon pikkusen masentunut oikein sellainen niin ressissä. Tässä joutuu vaan tyttö istumaan ihan toimettomana, kun se loiro ei laita mulle mitään. Olisi pannut nyt jonkun ketsin tai jonkun semmoisen vitsin mulle, mutta kun mulle ei mitään oikein ei sano. Uusia naisia koko ajan vaan show, palkataan lisää, niin kuin tämä, just tämä Jukka Virtasen käly, tämä Eija Valpas, mikä hän on. En tiedä, on se täällä ollut omasta takaakin. Muhkeita tyttöjä. Pikkusen sapettaa, onko siinä mitään tolkkuu semmoisessa? Ai, no hei Tyyne, hei. Terve, hauska tutustua. Juha herra. Hei. Ai, kun sulla on oikein pehmeä käsi, on se muutenkin oikein hyvän näköinen. Kiitos. Kiitos. Juhlat vai? Ei, mä oon varmaan ihan arkitamineissa. Ai joo. Kyllä et sä tuu tietämään, missä Vesku. Kuul, kyllä se varmasti tuo kuppilas on, se on liehittelemä sitä Hannelia tai sitä Valpasta. Tai mikä se on. Aha, no minä heti. No sä tulet sohuun nyt vakituisesti. No joo, niin. Voi tervetuloa. Joo, kiitos ja hauska vaan näin, että... Mä en vielä numeroa sulle antanut. Mulla... No ei, mutta katsotaan sitä illalla myöhemmin. Joo, ja eikö nyt... No, hyvä. No, hei vaan. Hei. Se on mukava tää Juha herra, se on söötti poika. Hei. Pimpeli-pompeli. Hei. Ratto saa joulua. Kattokaa, kun mä oon saanut kauhean määrän tämmösiä pakuja. Joulupakuja mulla on lähellä. Mä oon aika suosittu tytteli. Mä saan yhdeltä pikkupukilta tämmösen joulupipon. Kauhean lystikäs pitää. Niin, tervetuloa katsomaan tätä show, mun showta. Mä voi kun mun tekis mieli, kuulkaa avata nuo, kenet tässä näitä on. Tässä on Väinö Liukkonen. Mikkeli maalaiskunta. Voi, mitäköhän siellä on. Täällä on loirot on tullut kirja. Ilmeisesti kirja. Hänelle ei vissiin varaa parempaa nosta. Joku Ahvenlampi on lähettänyt levy. Levy. Onkohan oma levy? Kova levy. Tässä on... Täällä on ravintoloitsija A. Hirva. No, hän oli mukava poika. Mä vietin hänen... Ravintolassa vietiinkin yhden illan. Mä söin elefantin korvaa ja hän söi mun korvaa. Ei kauhean. No, taas meni jutut vähän niin kuin tuonne vesiraja alle. Tai oikeastaan vesiraja ylle. Joo, hyvää joulua vaan. Voi kun mun tekisi mieli avata noin pakut. Ei saa ennen joulua. Sormus taas. Voi kun kiva. Voi himsuti, nytten mä mokasin itten, mä en malttanut olla niin. Täällä. No, parempi se on katsoa kuin katua. Mitä? Ahvenlammen levy. Bonny Tyler. Kuihan mulle naisen levy osti. Hei Olli, sä oot levy ostanut mulle. Oikein kiva. Joo, voi kauhe tässä sormus.
Johtaja Jäppiseltä, se kauhean virili poika sekin. No, katsotaan nyt. Mä pikkusen vaan olottaa, kun en mä millään tajunnut, että kamera tänne suuvaan. Mä en malttanut olla, mä oon niin utelias nyt. Mä oon aina, mä oon lapset asti niin hirveen utelias. Sen takia mun niin paljon kokemusta on. Ja sormus. No, nyt katsotaan sitten, että onneksi nyt on luuppi mukana, että nähdään, ettei huijata. Itse kaikkensa antaa, niin ei vittis ottaa mitään. Voi hitsi, made in Hong Kong. No ei ole kiva tämä. Suoraan sanon. Voi hitsi. Sama peli. Tähän on roskaa kaikki. Kui he tämmöstä. Tässä on taivanilainen. Ei ole aika. Sanonko mitä? Kuule. Olli. Ja mun tekis mieli suoraan sanoen niinku, et mua sapettaa. Toi oli oikeestaan paras lahja toi sun levys. Mut saaks sen vaihtaa? Voi se on naisen levy, mä en tykkää naisen laulut. Voisko se Engelbrigt Humperdinckin esimerkiksi? Mistä oot ostanut sen? Josta keskustasta? Keskustasta. No hyvä. Kuule, mä haluaisin laulaa nyt niinku, jos on semmosia herroja vielä, jotka on ajatellut mulle niin kuin lahjan lähettää, niin tommonen linja ei mene kyllä läpi. Siis suoraan sanon, mä en halua olla mitenkään julmettu, mutta mä sanon suoraan, että jos korun nostatte, niin älkää ostako rihkamaa, niitä mulla on ihan tarpeeksi. Niin, sielläkö on kamera? Niin. No sinne sanon. Niin lauletaan kuule se Matti ja Teppo ikihana palladi, se muistan, että joo, lähetään alusta. Arvatonta kissan kultaa sulta sai, mä se tiedän sen nyt vai. Petollista kissan kultaa välkyvää, ne muistot kirveltää. Löydä kyllä kissan kultaa mistä vain, mut harvoin aidon saan. Ihan pelkä kissan kultaa annoit vain, se minun samettaa. Minä luulin, taidon tunteen sulta sain, mut suuri valhe onni oli vain. Kai hetken Suome oikein paljon rakastin, mut sitten kaiken turhaks petokseks huomasin. La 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 että roisto olit kai. Onni oli suuri valhe pettävää, mut hetken Suomen kyllä oikein paljon rakastiin. Petollista kissan kultaa sulta sain. Anteeksi, mä enkä sulle kysyä. Mua sapettaa niin, mä en halua olla millään lailla julki, että mä sanon, että minä annoin teille aitoa tavaraa, että annatte mulle lasitelta. Pompeli, hei hei, hei, hauskaa uutta vuotta teille kaikille. Niin, huomaatteko te muussa mitään uutta? Yläpään muutosta. Niin, mä oon kaikki karvani värjännyt tämmöset, niin, ihana olo. Pikkusen niinku piristää tyttöä sillä, ettei aina kulisi siinä samassa omassa harmaudessa. Joku herratkin on sanonut, että kyllä on ihanan näköistä, että pikkusen tulee vaihtelu heillekin. Mä oon tehnyt kaksi hienoa, semmoista oikein radikaalista, niin tuommoista uuden vuoden lupausta, kuulkaa, joo. Mä olen semmoinen tyttö, että jos mä jotain lupaan, niin mä pidän kans. Mä pidän kovastikin joskus. Taas meni pikkus. Joo, no ihan totta, ihan vakavalla naamalla, niin mä oon tehnyt semmoiset uuden vuoden lupaukset, että mä oon opetellut sanomaan, mä oon päättänyt, että nyt joka toisella kerralla vähintään sanon, että ei kiitos. Kun tulee aina sanottu, että juu, sopii. Mä oon semmonen suostuvainen heveli tyttö, pikkusen liikaa. Jotkut herrat käyttää sitä niin armottomasti hyväksi, että joskus se emena tulee univelkaa. Ja sit toinen on tää savukkeiden, tämä. Kattokaa mitä tapahtuu. Näin vaan. Se oli viimeinen plossi, savukkeet. Noin. Näin, tää on uuden vuoden lupaus tää. Noin. Siinä menee. Silpuks menee. Näin vaan. Ei tunnu pahalta olla. Näin. Pimmeli. Heti tuntee, kuulkaa mun. Siis niinku. Tosiaan yksi ehjäks vielä. Heti tuntuu niinku, kuulkaa oikein. Tää on valtava kokemus. Valtava elämys.
Tää lyö tytön ihan shokkiin, kuulkaa. Tuntuu niinku veren kierto lähtis oikein sellainen ihan terveellisesti, ihan semmonen riemastuttava kokemus, kuulkaa. Okei, kuuluu korvissa semmonen kohina. Tää heti kun lopetti, kuulkaa. Ääni, onks teikin, tykkääks te, että ääni on niinku pikkusen nousussa? Tulee niinku korkeammaks, kirkkaammaks. Kokeillaan. La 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 la. Joo, ei muuta kuin Lappeenrannan kisoihin vaan mukaan. Vaikka sais yksin laulussa semmosen niinku kuningattaren ruudun. Jäiks toi jumalattomasti vielä palaamaan tuolta päin. Tumpataan se nyt lopullisesti. No, hyvää uutta vuotta, pimpeli pompeli. Mikä se on? Ai jaa. Hei hei, kattokaa. Tänne on joulu ylitte jäänyt yksi lahja. Meidän järjestäjäpoika toi just tänne lahja. Tää hyvää ja rauhallista joulua ja onnellista uutta vuotta Tyynelle toivoo poliisiopiston pojat. Voi kauhe, onks he muistanut mun se? Mikä täällä on? Kirjalta tää tuntuu. Karateopas. Niin, no tästä voi olla paljonkin hyötyä, kun tuo yöisellä kaupungin joutuu joskus seilailemaan. Niin. Mitäs täällä on mielenkiintoinen? Tuossa on yksi, Leson yksi. Leson tää oppitunti niin. Oi hei! Onks lavaste? Kuule, tuoks sä pari tiilikiveä ja sit yhden lankun pätkä? Paat tohon pöydälle sillä lailla tuolla. Yritäks sä velaks vai? Toivottavasti ei mikä tosi. Juu, paat kuule lauta tohon vielä sit. Kiitos. Hei. Lyö rennosti lankulle kädellä. Rennolla kädellä ja ojenna peukku taappäin osumaan hetkellä. Koitetaan. Joo, tää mihin. Onks kakkosnelosta? Kyllä tässä on paljon oppimista. Onks kakkosnelosta kuule? Tuokaa toinen. Tuoks sä sieltä kuule sen? Tuo sieltä se semmonen rimaa sieltä vielä. Mä unohdin huutaa hoto. Joo, ei. Tuo se vähän paksumpi. Niin, tuo se. Kävi poikki. Koitetaan tätä vielä. Joo, ei se mene, perke. Onko paksumpaa vielä? Joo, tää on mukava harrastus. Varokaa Helsinki herrat. Nyt tulee hoto. Hei, toi on, kuulostaa hyvältä, erittäin hyvältä. Ai. Joo, te voitte ihan hyvin tosta, te saatte hyvän numeron showhin tosta. Hanneli, tässä ei ole sarvi eikä hampaita nyt tässä, mitä mä sanon. Uskon mua, niin sä olet kehittynyt laulajana aimo harppauksen kuule. Kiitos, Tyyne. Joo, mun pikkusen mun korvaa kävi tää. Kuule, älä nyt loukkaannu. Niin. Mut tää on ensimmäinen lause. Miten se ensimmäinen lause menee? Mä Oksala ylimmällä. Niin, kun laulat niin tamperelaisittain se yyn. Niin ne vibrato. Laula. Juu, onni, anna ääni sieltä. Anna ääni. Onni. Sä Oksala ylimmällä. Niin saisitko se esiin? Niin, tulkinta kysymys. On se tulkinta kysymys. Sitä varten mä justiin ei. Mä niin. Älä nyt loukkaannu siis. En loukkaannu. Oi kauhe. Jäiks mä nyt kiinni? No en mä oikeastaan puhuis mä piipusta jotain, mä puhun savukkeesta. Kyllä mä piippuun saan polttaa niin paljon kuin mä ikinä haluan. Hei hei! Pimpeli pompeli! Nonni, hei hei ja aavepuro. Tulkaa muukin tänne nyt kaikki pikkutähtöiset. Nimittäin muistatte varmasti, että toi Loiro tuossa edellisessä ohjelmassa esitti tämmöisen yleisen kysymyksen, että missä mahtaa olla pultin pökät? Ja vastauksia on sadellut kerta kaikkea. Ja mulla on tämmöinen nuori, fiksuntuutuneen konstaapeli tässä mukana, joka suorittaa tämän virallisen arvonnan. Mutta me voitais sanoa heti tässä kärkeen, että tämä pizza, miltä tää susta haisee? Se on pikkusen... Siukka sanoisin vanha. Ei, niin just, eikö se on pikkusen semmonen, ei oo mikään hyvä. Kyllä se, mikä toukkasin.
Mikä? Liian, tuossa on se kaava viikkotolkulla ollut tuossa studion lattialla. No niin, niin tätä me ei arvota, vaan me ollaan Loiron kanssa päästy sellaisen yhteisymmärrykseen, että sitten kun oikea vastaus löytyy tuolta, kun kaikki pannaan, sekoitetaan ja sakataan noi lappuset ja lippuset, niin, niin hälle, tälle oikeinen vastaajalle, lähetetään sitten oikein ihan uusi pizza taikka vaikkapa kaksi. No olen mä niin reilu. Ei se ole mukavaa tuntunut. No niin, miten jos vaikka Simo Salmela alkaisi sieltä lukemaan pikkusen. Täällä on tullut niin hauskoja vastauksia, että täytyy edes minun mielestä vähän informoida. No niin. Epäilen, että pizzamiehen housut ovat Crowin narikassa. Ne spökat ovat kaiketti puvustossa, toivoopi Urmassa. Oi jummi jammi, kun mä tuossa funtsasin ja tolleen, niin tulin siihen tulokseen, että ne pizzapojan pökät jäi sinne kukkakepin kämpälle et silleen. Pultin pökät on pyykkinarulla varmaan, pesukoneessa, Ritun käsilaukussa, Erjan ja Riston luona roskapöntössä, Ritu laittone jääkaappiin jäätymään. Kyllä on kaiken näköisiä vastauksia. Niin, mitäs sulla on siellä, Hanneli? Pultin pökät on Krovin pitäjän etuhampaiden välissä. Ei ole tietoa pultin pöksyistä, mutta kyllä pultti on niin söpö ilman pökiä. Sädepoikahan se onkin. Pizzapojan pökät on Ritu ja Rapen kotona. Ja sitten täällä on tämmönen lopussa, että ohjelmanne on tosi hyvä ja Hannele osaa tosi hyvin esittää Ritua. Että mulla ei tähän mitään lisättävää. Tää sun käsialas kuulee? Näyttää pikkusen vain. Pikkusen niin kuin haiskahtaisi siihen. No mitäs sulla on siellä torstaa? Täällä loisto kunnossa 80 kilon patjan alla. Niin. Housut ovat eteisen naulakon alla. Niin. Ritu nakkasi pökät rappusiin. Niin. Ja sitten on pizzamiehen blökät. On mielestäni Erjan ja kukkakepin asunnon eteisessä. Mites blökästä puhuen, niin onks konstaapelin pamppua mukana? Eihän näissä tilaisi. No mullekin on täällä pari. Oliko se lattia puhdas, kun se pizza putosi siihen? Tämmöistä kysytään sinun. No eihän se tietenkään studiolattia niin puhdas aina ole. Pökät! Pökyt löytyy Tyynen pyykkikorista. Pizzapojan housut ovat Tyynen lipasti hallussa. Emme huoli pizzoja. Se on hyvä nimi tuo lipasti vai mitä? Terveisiä M ja M lipasti. Sukulaisia vissi. Olisi mukava syödä pizzaa Tyynen hennoista käsistä ja painaa päänsä hänen syliinsä. Tää on fiksu, joku lähettää fiksu. No nyt me tehdään sillä lailla, että konstaapeli nostaa sen pussin tähän vähän ylemmäksi ja pannaan nämä kaikki sinne väärät ja oikeat vastaukset. Niin kuin huomasti tässä oli kaiken näköistä vastausta, niin pannaan nämä sinne. Ja sitten minä kimmut kiinni nostelen sieltä sitten yhden kortin. Noin. Nimittäin nyt on juttu sillä lailla, että oikea vastaushan on se, että pultin pökät on tietenkin jäänyt sinne Erjan ja insinöörin kämpille. Eikö näin ole? Näin kyllä, on. Jos juonta on seurannut tiivistä. No niin, se koota kapsa. Noin. Tuolta otetaan vähän alta. Noin. Oikea vastaus on tässä kortissa. Onko se minun kuva siinä? Saattaa olla. Pizzamiehen housut on Erjan ja Riston asunnossa. Lähettänyt Katja Ahonen, 71240, joko Paakkila tai... Paakkila tää on varmasti. Onnea! Katja Ahonen! Noin, no, mitäs sitten? Jääkää te syömään pizzaa, lähetään me katsoa sitä. Missä se on se? Se on pukuhuoneessa. No mennään vilkaisemaan. No. Hei, paka show käy. Tyynen kanssa. Rakastaa. Ei rakasta. Rakastaa, ei rakasta, rakastaa, ei rakasta, rakastaa, ei rakasta, rakastaa, ei rakasta. Mitä? Sulla on täällä paketti, tullut pikapostissa. Mulle paketti? Mulle on tää mulle näin iso valtava. Oi, kiitos. Oi. Mitä? Hei, Tyyne! Hyvää joulua, Tyyne! Mistä tämmönen kunnia? Helsingin herra! Kyllä, Helsingin herrat ry lähetti Tyynelle kaikkein lihavimman. Helsingin herran, ettei Tyyne turhaa kopasi. Onneksi olkoon hyvä. Kuinka pitkäksi aikaa mä saan? No jaa, niin pitkään kuin jaksetään, ei siinä mitään. Mennään pukuhuoneen puolelle sitten. Kiitos, joo. Ja,
Ja Helsingin Herrat ry toivottaa samalla kaikille katsilijoille oikein hyvää joulua. Mut saanko minä pyytää tänne joulupaketti? Sinne! Niin paketti vaan. No, paketti. Mennä. Ja pieni hetki, valot pois. Kyllä se tytteli siitä aina. Voi kauhean, voipa saada, hei sieltä, hei sieltä. Ei mä sieltä otakaan, mä otan ihan muualla. Voi kauhean, pimpeli pompeli. Ei tämä ole pimpeli, tämä on pompeli. Voit suukon minulta ja saada, ja saada, saada, jos vailun maanantai. Voit suukon minulta ja saada, ja saada, saada, lepopäivä on. Ei sunnu. Voi kauhee, pimpelipompeli, lauloinko mä? Voi voi, tyttö tuli yllätetyksi keskellä päivää. Harvoin näin käy. Tai nyt hän on jo oikeastaan illan suu kuitenkin. No suudelmin suljen mä sen. No niin, tuli puhuttua tossa pikkusen siitä alussa niin näistä uuden vuoden lupauksista. Ja meikä tyttö on joutunut tekemään semmoisen niin uuden vuoden lupauksen, että pikkusen selluloideja pois. Nimittäin kylmä totuus on se, vaikka mun roppa on hyvässä kunnossa, niin kattokaa, pikkusen on niin tullut tämmöistä rasvamakkaraa. Ei se paljon ole, mutta sitä on täällä kopioilla. Ja sitten on perään on tullut. Ja siis, niin kuin sanotaan, lohdutut on yön hämärrys ja noin poispäin. Niin tämmöinen ei ole kiva. Sitä täytyy sanoa, että tyttö haluaa olla hoikas kunnossa, koska usein tämä justi tämmöinen niinku pikkunen läskiintyminen sijoittuu siitä, että kun tyttö ei niinku tuu päivisin paljon liikkuneeksi. Että se osuu just niinku yösi aikaa ja silloin ei sula niin. No, nythän on tämä, mennään asia. Pimbeli-bombeli, piule-pimbeli. Niin, on niin helppo tehdä tämmöinen oma dieettiruoka. Minähän olen kotitalousihmisiä myöskin, joka on ehkä vaikea uskoa, mutta minä olen. Ja helppo on tehdä tämmöinen diettiruoka nykyisin, kun on näitä kevyt tuotteita niin paljon. Tässä on esimerkiksi tämmöinen kevyt talous salaattikastike. Pannaan sitä hiukka. Tämä joka nainen ja tyttö, kun tekee aamulla ja vetää sen naamaan, niin kyllä siitä naamari laihtuu. Sitten pannaan tämmöistä kevyt majoneesia. Sotkemme sinne kevyt kerma. Se täytyy vatkata majoneesin ja tämän just tämän soosin kanssa hyvästi. Noin. Sitten meillä on tässä tämmönen kevyt laihis sulatejuusto. Sitä räpätään. Mitä enemmän laittaa, sen kevyempi olo tulee. No niin. Ja sitten lätfiiliä panemme sinne kanssa jonkun verran. Tähän valuu, kun vuoksi ja luot. Sitten pannaan tässä on tämmöistä linja, pippurisose. Sitä leivataan tonne joukkoon pikkusen. Entente, mikä sun on takana, kun ne istu takana. Äiti sanoo, älä istu, isä sanoo, istu vaan. Noin. Ja sitten pannaan vielä tästä jogurtti ja kevyt levite. Noin. Tämän mössön kun tekee, tuossa on pikkusen vielä, laittaisin tosta, no olkoon se. Tämän kun laittaa joka aamu, niin kyllä tytöllä muodot tiivistyy ja selluloidit häviää. Noin. Se on tärkeää, että vatkaamme, jos on jotain mausteita, niin kuin persiliaa ja tämmöistä, niin sitä voi sirotella. Minulla nyt ei tässä ole. No sitten. Sitten katsomme, miltä tämä maistuu. Noin. Tästä tulee hyvin kevyt olo. Ei tullut kevyt. Onneksi näissä tuotteissa on myöskin se puoli, että ne on hyvin kevyitä heittää pois. Pimpeli-pompeli. Pimpeli-pompeli. Tässä sitä taas ollaan.
Kuulkaa, mua tuli hirveä tommonen kauhuelämys yhtäkkiä, kun mä aloin ajattelemaan, että mihin meikäläinen tämmönen yötyötä paiskiva tyttö oikein kuuluu? Mihin liittoon? Kun nyt on pankit lakossa tuolla ja heillä on liittonsa, joka hoitaa heidän asioita, niin mihin kuuluu tämmönen siis tämmönen freelanceri-tyttö? Että Akavaa, sinne mä otin yhteyttä, niin ne sanoi, että ei riitä niinku koulupohja, sinne ei pääse, sit ei pääse Tehykään. Jaa, pääsisikö? Tavallaan Tehy voisi olla kyllä, onhan tää niinku semmoista hoitoalaa hommaa, mitä meikäläinenkin tekee. Mutta en mä tiedä, että onko se sitten kuitenkaan, pystyisikö se ajamaan sit niinku tyttölin asioon. SAK ei. Mut Viinanen, sillähän on nyt, kuule, Viinanen, jos satut kuulemaan, ja niin voitaisiin jossain ravintolassa vaikka tavata, että mitäs jos sä perustaisit meille ihan oman liiton nyt? Ajattele semmonen, joka hoitaisi niinku tätäkin ryhmää tavallaan. Niin et säkään jää sit tavallaan ilman töitä. Pohti sitä. No niin, mutta joka tapauksessa tytön on oltava hyvän näköinen, jotta vlaksit kävisi. Ja sen tähden mä haluaisin teille näyttää tässä tämmösen niin sanotun kasvonaamarin. Tää on hyvin nopeatehonen ja mä tykkään, että kun tämän laittaa, siihen pannaan vähän viiliä ja sitten pannaan niinku jukorttia ja sitten laitetaan vehnäjauho, tehdään tästä tämmönen paksu mössölö, näin. Ja sitten munaa täytyy laittaa, muna on kova sitomaan, se on monen tytön sitonut ja lopuli. Hyi kauhean, tuli pikkusikka, pannaan kaksi munaa, niin ei tule toinen mustasukkas. Molemmilta, noin. Muna sitoo hyvin tosiaan, se on niinku semmonen kehkeyttävä kiinteytysaine. Noin, nyt tästä tulee tämmönen hyvä töönö ja sitten levitetään. Sitten mulla on tässä viertävää kurkkua, näin. Nyt tämän annetaan vaikuttaa tämän mössön, siis tommosen noin, sanotaan nyt semmonen about puoli tuntia. Niin se on hyvin semmonen raikastava. Panemme tästä näin ihan tällainen näin, vaan kato, kun se vähän pikkusen löysä. No se näyttää inhottavalta, mutta tää tuntuu oikein semmoiselta aikasta niinku mukavalta. Sitten pannaan, kurkussahan on hirveesti justiin kaikkea entsyymiä ja tommoista, niin kurkuviipaleita se kasaa hyvin. Sitten panee huokoset, niinku justiin nää verihuokoset niinku pelaamaan. Noin, panemme muutama. Ja nyt annetaan sit, ai hitsi, teepussit vois vielä laittaa silmiin sitten, ja kamomilla teetä mielellään. Se pitää äänenkin kunnossa, noin. Nyt sitten vaan jäädä odottelemaan, noin. Ja muista Viinanen, mitä sanoin. Ympäri pompeli, nyt katsotaan sitten, tosiaan otetaan tää möhnä pois, noin, ja katsotaan, miten on vaikuttanut aineet. Noin. Mä uskon, että tää on aika näpsäkkä juttu, nimittäin mä luin tää yhdestä saksalaisesta lehdestä ja mä uskoisin, että tuli kyllä ihan oikein, että tossa on yksi kurkku vielä. Mä en syö sen. No niin, sitten vaan otetaan taana pois tällain pyyhkeellä, kevyesti pyöritetään. Koska ei saa hangata kovasti, vaan täytyy. Kyllä mulla niinku pikkusen semmonen olo on, oisko tää niinku, oisko tässä tapahtunut niinku tommonen jonkinlainen luontainen kuoriutuminen ihossa? Mä menen kysy tuot Loiru. Ei hassu, ei. Hyvä olo on. Ai kauhe, olis kuvaukset päällä jo. No niin, hei pojat, hei. Ja hei kaikki TV-katselijat. Kuten huomaatte, niin tässä on tämmönen vähän ihmeasetelma, että tässä on tämmönen niinku köykki mulla. Tässä on niinku kaikki nää levy... Levyt ja pellit ja on puurot ja sörsselit ja jauhot ja kaikki. Ja tää johtuu siitä, että mä Loirolle valitin, että kun mulla on mielestäni, niin kun mä oon näin kauan tässä showssa ollut tämmösen kiitotähti, niin mulla on ollut pikkusen semmonen niinku epäselvä tämä roolijako tässä, että mä oisin halunnut jonkun semmosen oman faktisen osan tässä showssa. Ja sen takia mä nyt sain, kun mä mielestäni olen aika tyypillinen just tämmönen kotitalous
höysä ja tämmönen ihminen, niin mä saan kokeeksi nyt tehdä tämmösen niin koekeittiä ja mä oonkin kutsunut tänne tekemään erilaisia safkoja, niin tämmösiä vaikuttajayksilöitä tästä yhteiskunnasta. Ja ensimmäiseksi meille tulee herrasväki Kasuri Karjalasta tekemään perinneruokia. Olkaa hyvä herrasväki, Jorte ja Anja Kasuri. Jorte vaan! Tää on niin jännä, että mä saan tämmöstä vihmät, että mä tuun tekemään jälkiruokaa. Mä tuun tekemään jälkiruokaa itse sitten jossain vaiheessa. Sehän on tätä tekniikkaa. Niin, tälle puolelle rouva kasvaa. Tulkaas tälle puolelle nyt. Pojat ei pysty taaksepäin kuvaamaan. Jorma on niin jännittynyt. No niin. Tiltä no hei. Se on hauska. Iltaa. Tosiaan nämä kasurit tulee tekemään, minähän tulee tekemään jälkiruokaa ja tämmöistä kaikkea. Sitten tänne tulee vielä muita ihmisiä tekemään mullaisia ruokia, mutta he tekevät näitä tämmöisiä rypytettyjä näitä. Karjalapiirakot. No, te olette tehneet karjalapiirakot paljon. Me ollaan tehty niin ja nyt me sitä ajateltiin, että me oikein näytetään käystä pitää. Mistä ei Karjalaa te olette? Me ollaan ihan sieltä Laatokan rannalta. Ihan Laatokan, ihan Laatokan. No niin, olkaa hyvä, minä lähdenkin tuonne syvemmälle. No niin. Tereemmälle, syvemmälle. No niin. Voitte aloittaa, no niin. No niin, jos me, milloin me aloitette? Ai hetikö Vännö? No niin, iltaa. No, ja nyt myös sitten on tarkoitus, että me oikein tämmöisiä perinteisiä piiraita laitetaan näin näkyviin. Ja tuota, Jorma on tässä vähän niin kuin sit kokkina, miten hän nyt sit kykenee, kun on niin jännittynytkin. Ja mie sit haastelen tässä ja selostan. Meillä on ihan tämmönen tavallinen taikina, missä on ruisjauhoa ja tuota vettä ja sit suolaa niin kuin maumukka. Ja ensin otetaan tämmönen ihan pyöriä mötikkä. Ja sit siellä on kaulinen oikein tämmönen piiraspulikka. Ja nyt vähän jauhoa, miten siellä paistikin? Jauhoja laitetaan pöydälle. Näin laitetaan ja sit tuota me tehdään ihan tämmönen perinteinen sulhaispiirakka, joka on niin pienet, sitä tällä viisiin rypytellään ihan näin ja tuota. Pää nyt puuroa, et siellä paistaa. Tattu vähän kiinni. No niin, nyt tuohon pannaan noin ja sit se rypytysvaihe on niin tärkeä. Ai miten sinulla mennään nyt ja kastukaa nyt hyvät ihmiset, minkälainen tulee. Me ei ole piirakasta. Se pitää itää nyt ensin, mutta kun siihen kykene, kyllä me ei pitää ottaa. Me tehdään isompi nyt sit semmonen. Miten sinä olet niin hermostunut, että sinulla ei käy mikään? No elää kotona tämä, mä niin pitää ihan. Me harjoiteltiin niin mahdottomasti, mutta jo ei se Jorma pysty, kun semmonen surkimus pitää olla ihmisellä toverilla. Miten se männyt tuonne? Semmonen iso tähän. Rypytetään tämä rypytetään, mutta minulla on tämmöiset työmiehen sormet, ne on vähän tuota kummoa vaksompia. Niin tuli tästäkin näin mahdoton, kun eihän se miten. Miten sieltä nyt yhtään osaa? Karjalainen savolainenhan se on, eihän se mitään piirakoit siitä oikeesti. Et pitää ihan sanoa, että kun ihmistä oikein anopin lätkästy, niin kuulkaa minnu on. Mahaton voi ihminen olla. Enkä mie nyt toisinpäin sitä ihmettele, kun se Jorma isäkin, niin miten on semmonen, kuulkaa vätys ja juoppo, että eihän se nyt jos helppoa ole. Mie sanon nyt vaan, että jos ihmisellä surua on kotona niin sukulaisessa, niin meillä on kyllä oltu. No näytä nyt oikein siihen sukulaisen. Tässä on meillä oikein kokki kolmonen kotonkussa. Laita kuuletko siihen sotkeet kaikki jutut heille. Kyllä niin juppari siellä, näkitte siellä. Ja tätä ei Suomen kansalle julkisteta.